niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tää kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan Carolinesta ja siitä, miten Caroline räjäyttää pankin. Ja tää meni silleen, että Carolinella oli jossain vaiheessa, kun se tuli Hollywoodista Suomeen takas, ja se oli vähän huomannut, että se raha-asioiden kanssa, niin se oli spendannut kaikki se rahat vaan silleen. Ja se tuli sieltä takas, tänne Suomeen, ja se tapasi Saanatanin jossain vaiheessa. Ja Saanatanilkin oli aika niinku hankala tason noin sen raha-asiat. Joten se sitten sanoi Saanatanille siinä, kun ne tapasi siinä kadulla, idioottien kylän kadulla, että hei Saanatan, että mitä jos räjäytettäisi pankki? Ja sitten Saanatan oli silleen, että pankki pitäisi räjäyttää. No räjäytetään, ja sitten ne meni. No tässä kävi silleen, että ne meni siihen lähimpään pankkiin sitten, tämä on muuten tarina, tämä tarina on sitten täysin fiktiota, niin ne meni siihen lähimpään pankkiin sitten, meni sinne holviin, ja sitten räjäytti sen sitten siitä. Ja sitten kun ne avasi sen siitä, niin sitten siellä oli ihan myöskin kultaa, timantteja ja sitten rahanippu ja sitten rahaseteleitä. Ja sitten sen jälkeen, kun Saanatan sitten meni sinne kadulle, niin sitten se vaan teki tälleen, ja sitten niitä 500 € seteleitä vaan silleen lenteli ympärissä sitten, ja sitten kaikki spuket ja muut syrjäytyneet sitten niitä noukki sitten siellä. Ja näin. Ja sitten Saanatan perusti oman sosiaaliturvatoimistonsa. Mut joo, kiitos, että katselitte.